intialainen ruoka oli sitä oikeaa kunnon arkiruokaa. Lautasella oli siis usein erilaisia papuja, tietenkin riisiä, perunaa, pikkelsejä tai erilaisia leipiä, kuten chapattia tai naania. Mutta intialainen ruoka ei ole enää pelkkää kotiruokaa. On tullut aika laittaa korkkarit jalkaan, parempi mekko päälle ja päivittää tiedot intialaisesta ruokakulttuurista. Malhotra tapaa nyt intialaisen huippukokin herra Mehrotran. Suuntaan helsinkiläisen ravintola Postresin keittiöön, missä intialainen keittiömestari on vierailevana tähtenä. Rina Malhotra, nice to meet you. Manish Mehrotra, okay, what a fun. Malhotra and Mehrotra. So what's in here? This Kerala-based moili curry, which is coconut curry, which I'm going to do with the sea bass, which is black pepper butter baked sea bass. Manish Mehrotra on yksi intialaisen fine dining kulttuurin edelläkävijöistä. Hän on työskennellyt Delhin hienoimmissa ravintoloissa sekä rikkaiden yksityisjuhlissa. Ravintolakulttuuri on vaurastuvassa Intiassa kovassa nosteessa. It's growing day by day, it is growing and people are eating out more and people are ready to experiment with new things. They are becoming, palate is becoming more adventurous and because of the television, internet and all these things, their knowledge about food and cuisines from all over the world is increasing. Fish is ready. Wow. Pehmeitä herkkiä makuja. Melko erilaista kuin mun lapsuuden allugobi. It's very good. It's very different from the traditional allugobi that I ate when I was a child. It is. That's what I'm saying. India's got so many things to offer, which is still unexplored for rest of the world. Because world over, Indian food is spicy, curry-based, oily, heavy food, which is not true. Intialaiset saavat vastavuoroisesti maistella suomalaisia makuja ensi viikolla, kun Postresin keittiömestari Samuli Virgentius joukkoineen matkaa Delhiin kokkailemaan. Lähinnä mua kiinnostaa, että tämä niin kuin yhdistää kaksi ihan täysin erilaista keittiötä, miten ne täydentää toinen toisiaan yin ja yang tyylisesti. Eli on lämmintä ja tulista ja sitten sen vastapainona on luonnollinen ja puhdas maku. Sitä mä haluan oppia lisää. Intialaiset on kuuluisia siitä, että heille maistuu lähinnä intialainen ruoka. Miten aiot hurmata vaativat asiakkaat? Kampasinpukkaa, rapuja, perunaa. Näillä lähdetään liikkeelle.